Hyvää huomenta ihmiset ja tervetuloa uuden videon pariin. Tiesitkö, että kun pistää hyvää kiertämään, niin sitä monesti saa takaisin. Ja olisi hyvä tehdä ainakin yksi hyvä teko kerran päivässä. Se osuu kivasti aivojen palkitsemisjärjestelmään. Niin mä teen sen tänään Dick Johnsonin suuntaan. Ja pakko vilpittömästi kehua oikeasti. Siis oli rakkaan veljen luona saunomassa ja sillä oli noita naamahoitotuotteita ja sanoi, että testaappas, kun mulla on pienestä asti ollut ihan tosi huono iho ja atooppinen iho ja aknea ja kaikkea. Ja mä testasin ja mä tykkäsin tosi paljon ja sitten mä tilasin itselle semmoista. Ja täytyy sanoa, että niin kuin parissa viikossa niin naama-iho on parantunut ihan älyttömästi. Eli älyttömän iso peukku Dick Johnsonin suuntaan. Aiemmin itsellä kaupan naamarasvoista ainoastaan tää on ollut semmonen, mikä ei niin kuin ärsytä naama-ihoa, mutta valitettavasti tälle käy nyt näin. Jos siellä on joku käyttänyt noita tai tykkää, niin kommentoi tuohon alle Dick Johnson, niin katsotaan ihan läpäällä noteraako niitä. No mitäpä tänne muuta? No eipä erikoista. Viikonlopusta selvitty ja onnitteluja tuli ihan älytön määrä. Kiitos kaikille niistä. Ja nyt sitten porukka on kysynyt, että mitä seuraavaksi tai miten tästä homma jatkuu, niin hommahan jatkuu kohti sitä SM-kisaa. Tässä on 3 viikkoa aikaa, eli toisin sanoen 2 kovaa dieettiviikkoa ja sitten alkaakin jo tankkailu ja treenit palas välittömästi ennalleen. Yhtään ei löysää anneta. Nälkä on kovaa, mutta niin on voiton nälkäkin. Ja tossa oli tosiaan se korona tuli tuliaisena sieltä Ruotsista, että meidän tiimillä kaikki taisi siihen sairastua, mutta suurimmalla osalla oli pelkästään kaktus kurkussa ja itse olin 2 päivää tekemättä nyt sitten mitään ja nyt on saanut jo 3 kovaa reeniä tähän alle veettyä, että se meni aika mukavasti ohi sitten ja semmonen uusi juttu nyt tuli tähän sitten, että tiimikaverit sai ylipuhuttua, että lähden itsekin nyt sitten Viroon SM-kisan jälkeen kilpailemaan. En muista mikä kisa siellä nyt on nimeltään. Entinen Valio Profile Cup ilmeisesti. Ja se on 2 viikon päästä SM-kisan jälkeen. Niin lähdetään sitten sinnekin pyörähtää, kun ei ole kustannusmielessä mikään kovin kallis reissu. Ja samalla höykällä nyt tästä sitten. Ja katsotaan sen jälkeen, että mikä on fiilis ja kunto ja rahatilanne ja kaikki, että tuleeko lähdettyä sitten vielä muualle ulkomaan kisoihin, mutta joka tapauksessa nyt 3 kisaa vähintään sitten saa alle tälle syksyä. Ja joo, nyt eletään sunnuntaita ja siellä on aika syksyinen keli, pettastaa ja kaikkia vituuttaa. No ei vaan. Mutta huomenna varmaan lähdetään Ilmaren kanssa taas tonne Jyväskylän suuntaan, käydään tsekkaa Impodit, käydään perinteisesti Cafe Housessa vähän höpöttelemässä, niin palataan asiaan siellä. Kyllä. Luultavasti ei jaksa. Jaksaa. Silleen niin kuin lyhyesti sanottuna ihan höpö juttuja noin. Väriseekö meidän mikki? Kyllä, mikki värisee. Hyvää huomenta. Olemme tuttuun tapaan Espresso Houseissa, mutta mitä minä näen tässä silmieni edessä? Mitä nämä on? Nämä ovat paheita. Tai nykyään hyveitä. Mikä on homma? Eli. Homman nimi. Vilkkilä, älä häiritse minua. Vilkkilä häiritsee. Homman nimi. Jätin tähän homman tähän tulokaskisaan. Eli kisahommat jätin siihen. Eli en jatka SMiin. Mistä moinen? Monisyinen juttu. Ehkä niin kuin lyhykäisyydessään niin sen kisan jälkeen siinä sitten paljon funtsiasioita ja tuli semmoinen niin kuin ehkä enemmän hirveä ahdistus siitä niin kuin preppiin palaamisesta. Ja tavallaan sitten aloin miettiä sitä, niin kuin, että no mikä siinä on syy? Ne. Miksi se ahdistaa niin paljon? Ja sitten mitä mulla oli niin kuin muutama viikko oli jo siinä ennen
ennen sitä tuloksikisaa miettinyt sitä, että kun joka aamu vaan herää ja odottaa iltaa, että on taas seuraava aamu. Ja sitten siinä kuitenkin arki rullaa, on perhe ja lapset ja kaikki. Ja sitten vaan päivältä odottaa enemmän, että ne kisatoista valaa ohi. Ja sitten pääsisi niinku tämmöiseen niinku normaaliin arkeen. Tavallaan tuntuu hirveästi siltä, että on niinku vähän saavuttanut jo kaikki. Oppinut itsestä niin paljon ja ehkä mikä on tärkeää itselleen ja näitä asioita. Ja sitten sen kisan jälkeen, kun oli se tosiaan, että jos lähtee preppiä taas tekee niinku ihan normidieettijuttua ja ajattelin sitä, että pitäisi palauttaa siihen arkeen, että aamusta iltaan vaan koomaa ja on semmoinen poissa oleva, niin sitten mä totesin, että sen kisakokemuksen perusteella, että se ei ehkä anna mulle niin paljon se SM-kisa, että mä 4 viikkoa olisin siinä tilassa enää. Niin. Tää on niinku vain yksi aspekti, että mä en niinku kokenut, että mä saisin sitä tarpeeksi. Niin. En tiedä, olisiko tilanne eri, jos olisi mennyt paremmin, mutta lähtökohtaisesti mitä niinku tunnen itteeni, niin toki olisi voinut vaikuttaa. Eli nyt kun oli 11, niin se ei niinku ainakaan motivoinut siihen, että sitten entistä kovempaa seuraa lähtisi niinku uudestaan ehkä jäämään alkukilpailuun eikä pääse finaaliin. Niin. Ja tekee sen kaiken uudestaan, niin sitten niinku kaikkia nämä asiat huomioin, niin oli vähän semmoinen olo, että ei ehkä niinku... Joo. Niin ja katsojille nyt tiedoksi, niin eikö se sun kunto nyt kuitenkin ollut silleen niinku hyvä, että se ei jäänyt niinku siitä kiinni, että sä olit niinku paska ja nyt olisi varaa ihan vituusti parantaa SM:ssä. Niin siis mä en niinku miten mä itse sen näin, mitään kuvia katsoin, niin kunto oli niinku hyvä. Et toki sitä voisi niinku kilempi voisi vähän olla. Mutta enemmän se niinku jäi varmaan sitten, jos mietitään, että miksi niinku jäi vaikka finaali ulkopuolelle. Ja ehkä siihen enemmän niinku justiin niistä pienistä jutuista, niinku vaikka poseerauksessa tämmöisiä, niinku vaikka etuasento tai niinku semmoisia tosi pieniä juttuja paljon kertaantui. Ja ehkä niinku niistä jäi kiinni, että tavallaan niinku pystyisi parantamaan SM, tai olisi pystynyt parantamaan SM:iä niinku varmasti, mutta olisiko se niin merkittävä se muutos, että pystyisi sitten niinku päihittämään SM-tasolla silleen, että pääsi siihen 6 parhaan joukkoon. Niin. No joo, tää nyt on tämmöistä häviäjän lässytystä. Mutta tavallaan se tulos on nyt vähän toissijainen siinä, miten mä niin näen sen kokonaiskuvassa, että mitä mä voisin niin saavuttaa siinä. Niin. Ja sitten se realiteetti, että jos miettii tulosta, että sillä tuloksella olisi jotain merkitystä, niin sitten se, että saisi SM1, SM2 tai SM3, että silloin sillä olisi oikeasti merkitystä. Niin siihen, että olisiko mahdollisuutta, niin se on aika epätodennäköistä. Ehkä ainut se, mikä jäi silleen niin kisanäkökulmasta harmittaa, niin oli se, että ei päästä vapaaria vetämään. Niin, kun sitä tuli reenattua kuitenkin hierottua aika paljon myös. Nyt sanotaanko, että sitä tuli vedettyä se 200 kertaa pitkälle ja sitä yhdessäkin hirveästi. Se niin oli semmoinen, mikä niin jäi. Mutta järkipäätös minun mielestä ja hyvät syyt ja perustelut ja en ainakaan itse pidä niin millään lailla häviäjän puheena tai luovuttajana tai minä muunakaan. Että meilläkin on eri tilanne justiinsa, kun sulla on lapset ja vähän muutakin elämässä kuin pelkästään tää, niin joutuu keskittyä niihin asiat tärkeysjärjestykseen. Ja tavallaan nyt sitten kun kisojen jälkeen kävi verikokeissa, niin sitten tavallaan sieltä niin kun löytyy syitä sille, miksi on ehkä ollut vähän semmoinen niin alakuloinen ja semmoinen niin paskafiilis. Niin saanko mä linkata videoon sen kuvan tähän? No ei laita sitä kuvaa, mutta mä voin niin sanoa, että tavallaan niin ei ehkä aleta puhua arvoista. Mutta tavallaan se, että niin testosteronin tasot on ihan olemattoman alalla. Niin ihan kirjaimellisesti olemattoman. Ne on varmaan ollut tosi pitkään myös siellä, koska samalla mulla on ollut samanlainen olo jo tosi pitkään. Niin ne on varmasti ollut. Samat kalorit on ollut tosi pitkään. Että mä oon ollut niin tosi pitkään olemattoman, että se niin ehkä kuvastaa sitä myös. Että niin missä sitten tuli tavallaan se, että kun piti sitten prepille, että kai se oli se, että mä en niin jaksa enää ehkä sitä oloa. Niin. Että mä vähän niin halusin itteni jo takaisin. Niin, mä en enää tunnistanut itteeni, sitten mä olin vähän, että nyt riittää, että nyt Mä luulen, että tässä videokuvassa Ilmarin testot on niinku tässä, mun testot on tässä. Normaali-ihmisellä ne on jossain täällä ja teston käyttäjillä ne on tuolla kadun toisessa päässä. Nyt varsinkin jälkeenpäin niin tuntuu, että teki oikein valinnan, että pääsee taas terveyden ehkä nyt takaisin. Joo, ja aika hauska sille nimimerkki Melina joku kysymys silloin, että vaikuttaako hormonitoimintaa niin kuin tää touhu, niin kyllä vaikuttaa. Kyllä. Ei oo hormonitoimintaa. Ei oo.
Mutta tästä kaikesta huolimatta, niin mä nyt en lähtisi siltikään demonisoimaan tätä lajia silleen, tai saati, että nyt sulle tulee joku pysyvä terveyshaitta tästä. Tämähän on vaan niinku tän hetkinen olosuhde niinku kehossa, että totta vituussa ne laskee, jos oikeesti niinku, tiedät, sä näkee jatkuvaa nälkää koko ajan ja rääkkää itseään. Mut sitten taas niin itse asiassa jos me saatais, jos sua kiinnostaa, niin olisi ihan hauska niin tähän videollekin nähdä nyt sitten, kun me tiedetään paljonko ne niin arvot on nyt. Niin käyt vaikka kuukauden päästä tai 2 kuukauden päästä ottaa uudestaan ne. Niin mä veikkaan, että ne on ihan täysin normaalit. Elikkä se on vaan niin olosuhteista kiinni. Joo, kyllä mulla ideana ottaa ei nyt tuolla... oo fitness pilannut Ilmarin terveyttä. Ehkä mua niinku harmittaa, että mä en oo oikein ikinä... Mä en oo ikinä käynyt ottaa niinku kunnon verikoita. Mä en tiedä mikä mun testo on niinku mä en tiedä tavallaan mikä mulla on normaali. Mä oon ihan low test ollut aina. Mut jos sanotaan näin, että otetaan muutama vuosi taaksepäin. Ja sit jos lähdetään niinku vaikka pelkästään niinku petipuuhahalujen puolesta miettiä sitä mitä se testo voisi olla. Se on se on niinku ihan yö ja päivä tavallaan. Se on ikää kato vienyt. On ikää luultavasti vienyt, joo, kyllä vaan. Pitkän parisuhteen salaisuus. Liisille terveisiä kotiin. No mitäs nyt sitten sulla valmennus Siipen kanssa päättyy? Ja... Joo, mä lopetin valmennussuhteen, että mä niin lähden tästä sitten ite tekemään juttuja. JP teki mulle reverse ja reeniohjelman tuohon niin 12 viikolla vähän niin paluulle tästä. Mutta mä lähden tästä niin nyt sit sooloilemaan ja katsotaan mitä keksii tulevaisuudessa. Semmosta tänään. Eidevelin 40 sushia varmaan ja kaikki muu päälle ja sanotaanko, että just pistin muutamalla kaudella viesti, että se on jännä miten paljon ihminen pystyy vetämään koe kylläisyyshormonia. Jep. Se on siis se tunne, että kun siinä vaiheessa kun tiedät, että pitää lopettaa, niin se on sattuu tänne niinku ylämahaan. Tää on ihan, että nyt on vissiin maha täynnä. Niin. 6 lautsen jälkeen, että no vittu kyllä se varmaan alkaa olla. Jep. Hakeisiko vielä pari sushia? Mut joo. Joo, ja siitä huolimatta vaikka syö itsensä silleen oikeesti, että sä et meinaa pystyä kävelemään, niin nälkä ei lähe. Se on jännä, kun ne signaalit ja viestit kehossa häiriintyy niin paljon. No, me painellaan tästä InBody kohta ja kunhan sä saat nuo sämpyläs syötyä. Joo, mä en vitti mussuttaa. Käydään ihan läpäällä kattoo nyt sunkin rasvat. Ja... Lyön tästä poikki ja vai haluatko kertoa jotain sun kuulumisia? Ei mulla ole mitään kerrottavaa. Champ. Mä lähden tästä nyt sit huoltaa Juhoa SMiin. Pääset levittää pohjavärejä ja hieromaan hartioita. Ja olemaan kameran takana. Niin. Se on ehkä tärkeää. Saa ikuistettua vielä entistä paremmin Juhon Suomen mestaruusnauhalle. Juuri näin. Palataan InBodysta. Nyt katsotaan empiirinen tutkimusta, kuinka paljon ihminen voi kerätä rasvaa viikossa ja 2 päivässä. Ja mä en oo syönyt, ja siihen nähdä, että en oo syönyt niinku silleen paskaruokaa. Oot vaan syönyt? Niin mä oon vaan syönyt vittu, mä en oo syönyt karkkia ollenkaan. En oo syönyt mitään pizzaa eikä mitään. Tää on nyt mitä saa niinku aikaan sillä, että syö niinku kuivattuja hedelmiä, hyviä rasvoja ja vitusti niinku vaan perusruokaa. Katsotaan. Ja 40 sushia. InBody-testisi on valmis. Alle 6 rasvat. Siis otetaanpa videolle nyt ihan niinku realistinen. Alle 6. Niin kattokaa miten paljon tässä pitää olla nestettä. Oikeesti. Tää ei näytä alle 6. InBody-testisi on valmis. Jumalakautta. Mies on kirjoja. 3,7. Nyt on käyty InBodys. Nyt on käyty. No mitä oot mieltä? No 5,9 rasvat, että aika niinku... Aika ala-alainen edelleen on. Kyllä. Siihen nähdään, että paino on noussut 7 kiloa. Et tässä niinku tavallaan itellä on ollut niinku yllättynyt miten paha niinku tää kunnosta luopuminen silleen niinku on ja vaikea. Ja miten paljon se herättää niinku tunteita, että se paino nousee ja peilikuva näyttää paskalta. Niin. Että tavallaan siihen nähdään toi niinku tuo helpotusta tuo tulos. Ja vaikka se niinku tiedostaa, että paljon tästä on nestettä, niin tuo vahvistaa sitä tulosta, että siitä on oikeasti paljon nestettä. Niin. Ja mikä on sun viestisi kanssakisaajille, ketkä mahdollisesti kärsii sitä, samasta sitä, kisan jälkeisestä? No siis kun mä en ole itsekään ihan prosessoinut tuota tulosta, mutta kyllä se niinku on ehkä lyhkäisyydessä se, että on se niinku tosi paljon omien korvien välissä tuohon. Niin jo. Se, niinku se kunnosta luopuminen, se, että kun alkaa näyttää paskalta. Mutta osaat sää varautua tähän, vaikka me puhuttiin tästä ja mä sanoin sulle, että niin. varaudut tähän. Joo, ei kyllä mä silloin ajattelin, että joo, mulla kunnosta luopuminen on ihan helppo homma.
Mutta tuo kyllä, kun se neste hittaa johon kohtaan ja no joo, siihen tullut 2% rasvaa. Niin sit sen vaan tulee se justiin niinku itsellekin, että hei vittu mä oon läskiä tälleen. Niin. No joo, tää kertoo siitä, että ei tää niinku ihan... Kyllä se niinku vaan... Tässä on vaaran paikkansa. On, ja varmasti semmoiselle, joka on yhtään niinku... No mitä sun kanssa on puhuttu, niin yhtään niinku vaikka taipuvainen semmoseen syömishäiriökäyttäytymiseen, niin kyllä tässä Niin, tai niinku, huonoa kehon kuvaa niin, tai... Niin tässä voi pudota semmoseen niinku Kyllä. monttu, että lähtisi vaikka nyt uudestaan puottaa kaloreita tai dietille, kun se peilikuva on heti niin shokeraava. Ehkä mä vielä mietin, mutta ehkä te näet siinä kameralla kohta sen realiteetin, miltä se vaikka näyttää. Se 5,9 rasvassa, kun on keränyt nestettä, niin se vatsan seutu ei näytä 5,9 rasvassa. Tai ehkä te olette nähnyt jo. Ehkä te olette nähnyt jo, se on jo ihan totta. Pitää vähän miettiä. Mutta ehkä tämmönen lyhyt opetus. Joo, ja mun mielestä valmentajien pitäisi enemmän panostaa ja oikeasti kertoa etukäteen että kisa kun on ohi ja se niinku huippukunto, mitä on oikeasti pitkään yritetty saavuttaa ja saavutettu, niin sitten kun siitä niinku joutuu luopumaan ja se kehonkuva oikeasti muuttuu äkkiä ja sitten se vääristyy, koska ihminen tottuu ja silmä tottuu tosi nopeasti kaikkeen, niin siitä niinku kisakunnosta, kun se voi olla kuukaudenkin kuitenkin. Niinku ainakin hyvin lähellä sitä, niin voi tulla vähän niinku semmoinen normaali, että tämmönen sen kuuluisi olla. Ja sitten kun se viikossa tai 2 pehmenee jo tosi paljon, niin mullakin on niinku nimeltä mainitsemattomia ystäviä, ketkä on kisannut. Mä oon kaikille puhunut tätä samaa etukäteen ja kaikki niistä on mulle tyyliin laittanut viestiä kisan jälkeen, että vittu mä oon läski, että mä vähän mietin, että pitäisikö niinku pikkusen alkaa dietille tai puottaa kaloreita ja mä oon silleen, mitä vittua. Että... Mutta tavallaan tässä niinku justiin, no JP, mä sanoin, siis kyllä JP on sitä puhunut, JP mä sanoin se hyvin, että jos miettii niinku taaksepäin silleen, että mä nyt painoin 89 tai jotain tämmöistä, plus 7 kuitenkin, niin tavallaan se, että miten erilainen se kunto on, että silloin kun on tullut alaspäin, kun paino 89, niin oli silleen, että hei, aika kovassa kunnossa tässä aletaan kiristämään. Niin, nyt kun mennään toiseen suuntaan 89, no joo, sinne sitä nestettä niin puhuttiin tosi paljon. Niin silti nyt katsoin, että ei vittu, miten läski. Että tavallaan niin sekin, niin kuin, vaikka siitä niin puhutaan, niin silti sen vasta niin ehkä, tässäkin me voimme puhua, mutta luultavasti jos joku on silleen, että no en minä, niin ihan varmasti, jos on prefille. Ja myös Juholla varmasti tulee jonkinnäköisiä ajatuksia, vaikka sitten... No joo, tulee aivan varmasti. Ootko sä puhunut nyt sitäkin, että kun sä katsoit, että vitsi kun pystyt olemaan tässä kunnossa aina. Niin, kyllä. Joo, ja sitten nyt niinku esimerkki taas, kun me alettiin tekemään tätä videosarjaa, niin silloin mun ajatus oli, kun mä en pitkään aikaa ollut painanut niin paljon, että joo, tässä on ylimääräistä ja paino on niinku ylällä, mutta mä taisin sullekin sanoa, että ihan ok kunto tähän painoon nähden. Niin. Ja sitten taas tällä hetkellä, kun mä katson niitä meidän ekoja videoita, niin mä oikeesti niinku oon silleen, että vittu mikä läskis tää on ollut. niin varautukaa ihmiset tähän oikeesti, ketkä harrastaa tätä. Se on niinku hyvä tiedostaa etukäteen ja mä oon niinku itse sanonut monille kavereille, että ettikää joku semmonen vaikka hyvä kunto tai hyvä paino, mikä teillä on semmonen, missä kaikki keho toimii, on hyvä olla. Ja se on semmonen niinku, että siihen ei juurikaan tarvii dietata tai mitään. Kisan jälkeen tuli se viikossa, kuukaudessa tai 2, niin lyökää vaikka jääkaapin oveen se paino ylös. Ja siihen painoon asti ei ole mitään hätää. Jos tuntuu oikeasti, että on niinku pulska tai tälleen, niin sit katsoo, että okei, että mä en ole vieläkään siellä painossa, niin se vähän niinku tietää. Ja sitten ehkä tämä on myös paljon myös kertoo siitä, että paljon tässä on myös se, että niinku mikä on hyvä muistaa, että kannattaa laittaa erilleen terveys ja ulkonäkö, mitä niinku itse alkanut paljon miettiä. Tästä voisi melkein puhua ihan omalle videolle. Kyllä. Mutta tavallaan niinku se, että terveys ja ulkonäkö, koska aina se ulkonäkö, sä löydät siitä aina kritiikkiä itsestäsi. Kyllä. Niin se, että jos sä oot terve ja sä pystyt harrastamaan esim. Ja verikokeet ja kaikki tämmöistä näyttää hyvältä, niin se on, niin kuin kannattaa ottaa aina periaatteessa erilleen siitä niin kuin mun mielestä nykyään sitä ulkonäöstä. Koska me ei kuitenkaan ollut mitenkään ihan hirveän epäterveellisiäkään silloin. Niin. Vaikka oltiin vähän pulskia silloin, kun alettiin dietille. Niin, kyllä. Onko eli muut? Näihin sanoihin ja näihin tunnelmiin päättää tää video. Kiitos Podimoja täällä foorumilla. Käyttäkää alekoodia Juho20. Kiitos kun katsoit videon. Ja tykätkää ja kommentoikaa. Jep. Ja nähdään. Tilaatkaa nyt se kanava. Palataan ensi kerralla. Morjes!